Paleva. Minä ostin tänään juustotelta. Joo. Se maistui pahalta. Minun veljeni osti tänään juustotelta ja se maistui todella pahalta. Maistui homehtuneelta. Okei. Sitten voit tulla sen takas tänne, saatte rahat siis palautuksena takaisin. Mä tarvitsen ekstra, kun minä elätän minun perheeni. Minä tarvitsen enemmän rahaa. Se oli todella paha. Ette te saa siitä enemmän rahaa. Minun veljeni oksensi. Hän sai jonkin taudin. Okei, no sitten voitte lähettää palautteen tänne. Joo. Siinä oli jonkinlainen toukka siellä sisällä. Siis onko se ollut vaan siis pahan makuinen vai siis, että siellä on ollut sisälläkin kaikki ja nyt on oksennustautia on ollut kaikki? Siellä on ollut jonkinlainen toukka. Katsoin Googlesta, googlasin, niin se oli myrkyllinen. Minun veljeni oksensi. Okei, no sitten se toukankin, niin senkin voi lähettää. Joo. Ota hetki, mä kysyn mun veljeltä, mikä sen tuoten nimi oli. Ota. Ching, älä huuda! Kuuleman se oli joku Oltermanni. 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 Ihan perus Oltermanni, koska meilläkin on siis 7 Mä en tiedä, kun minä vasta tulin Suomeen ja olen opetellut suomen kieltä, niin en tiedä näitä merkkejä. Okei, no selvä, mutta te voitte tulla sen kyseisen juustopakatin kanssa tänne näyttäkää se toukka ja kaikki noita voitte lähettää se asiakaspalautteet tonne meidän myymäläpäälle. Joo, me voidaan tuoda se toukka. Niin, vaikka se toukka. Se oli sitten puolikas ällöttävä toukka, kun veljeni maistoi siitä vähän pienen palasen. Joo, okei, selvä. Mutta tuokaa ne ja voitte tehdä siitä, saatte ne hyvityksen rahan. Miten te siis korvaatte tän? No saatte sen juuston siitä, sen rahan takaisin, mikä on ollut. Ja voi tehdä se, koska se menee. Eikö me saataisiin yhtä enempää rahaa, kun minun veljenikin oksisi? Anteeksi, mitä? Eikö me saada yhtä rahaa enemmän, kun mun veljenikin oksisi? No ja sitten nyt enempää rahaa saa. No minun mielestä kyllä pitäisi saada enemmän rahaa. No kun ei sitä saa enemmän rahaa. Minun veljeni, jolla on todella paha olo tuhalla. Syö mehu. Silloin ruokamyrkytys siis siitä juustosta. Olapa, että siitä on tullut se ruokamyrkytys, mutta teidän pitää tehdä siitä niin asiakaspalvelua. Mä teen tästä oikeusjutun. Sinä saada tästä kunnon tuomia. En mä tuomitse vaan siis kun niin se menee. Sinä saat kunnon tuomion. Minä vien tämän oikeuteen.